Nonni, tässä olisi nyt tää herkkuvaraston esittelypostaus, kun tätä toivottiin. Ja jos minun ääni kuulostaa jotenkin kummalliselta, niin se johtuu siitä, että minusta tuntuu, että minulla on ehkä tulossa flunssa. Ja täällä on tämmösiä jotain minttupaloja. Nämä on voitettu yhdestä mätsäristä. Sitten tämmösiä Pedigreen annospusseja. Nämä on ostettu messarista. Sitten on noita Best Friendin tämmösiä tikkuja. Ja noi surullisen kuuluisat kissanruuat. Sitten täällä ylhäällä on tämmönen kori, missä on lisää herkkuja. Hei, eläuta. No niin, pus. Ja täällä korissa on sitten näitä kaikkia muita juttuja. Eli jotain hauhaun näitä. Mitä nää on tämmösiä niin kutsuttuja välipalapatukoita. Näitä on vielä 3 jäljellä. Ei kun 4. Sitten meillä on pussissa tämmönen training stick. Tää on pussissa sen takia, että ei tää vuoda mitenkään yli äyräitten. Tää on lihanmakuinen. Meillä on kans jossain se kananmakuinen. Ja rouhetikkuja, ne on aika kivoja. Sitten lihalastuja, ne on vähän vähissä. Ja netan suurta herkkua, eli kuivattu poron kylkiluu. Ostin nää Prismasta. Ja noi rouhetikut on nyt varmaan jostain Prismasta tai semmosesta. Sitten meillä on sian saparoita Tessun tehtaan myymälästä. Joku puruluu, siankorva, lisää siankorvia, jotain epämääräisiä, ei epämääräisiä, siis sekalaisia herkkuja. Hei, Netta! Tämmönen luu Tampereen jostain eläinkaupassa. Olisiko ollut Faunatar. Sitten tämmösiä. Mistähän nääkin on. Joo, Netta halusi esitellä ehdottomasti tämmöisen purutikun. Ja se on vähän maistellut. Hammashoitopuruluu. Ja tämmönen solmuhommeli. Ihana sydänpuruluu. Tämmösen kuin laatikon seiniä. Ja tämmönen krokotiili. Hei, Miru! Ja mökki. Tämmönen talo. Nyt pitää antaa noille muillekin herkut, kun Netta kävi pöllimässä. No, ole hyvä. Ota se. Ota se. Mene pois. Noniin, mehän sitä estät Vilkkukissa. Vilkku, tule. Tossa Vilkulle. Hyvä. Sitten kaikki takaisin ennen kuin tulee lisää varkauksia. Miru on vähän tommonen ahmatti ja Netta on kyllä ihan rehellisesti sanottuna pikkasen röyhkeä. Sitten mennään katsomaan, mitä tuolla keittiön kaapissa on. Täällä keittiön kaapissa meillä on näitä Best Friendin keksejä. Ne on ihan City Marketista ostettu. Siellä on myynnissä erilaisia tämmösiä ja sitten niitä saa semmoisen pussillisen ostaa, että pussi täyteen ja sitten siinä on se tietty hinta. Ja nämä luunumuotoiset on meidän mielestä ollut parhaita. Sitten on Best Friendin tämmösiä tikkuja. Ne on tässä muovipussissa, kun tämä paketti on avattu, että ne ei kuivu. Sitten
lisää näitä Pedigreen annospusseja. Ja noita pikkuhommeleita olettaisin. Ja sitten tommosia ruutikkuja tossa lisää. Ja lisää noita keksejä. Ja se täällä on tää kanatikku. Kanatikku ei siis. Kananmakuinen. Mikä tää on? Training stick.